Tämä on pieni mukava seurakunta. Meillä Urjalassa työn tekeminen ei ole tylsää. Täällä on mahtava vapaaehtoisten porukka ja hyvää mummuenergiaa. Urjalan seurakunta tarjoaa mielenkiintoisia haasteita kristillisen kasvatustyön parissa. Meillä on täällä älyttömän hyvät työntekijät, kannattaa tulla. Urjalan seurakunta on ihana työyhteisö, ihanat luottamushenkilöt. Itsekin olen täällä ollut jo 30 vuotta luottamushenkilö. Täällä on aktiivinen seurakuntaelämä ja erittäin mahtavat seurakuntalaiset. Urjalan seurakunta on monipuolinen paikka. Urjalan seurakunta on helppo lähestyä myös toisaalta. Tervetuloa Urjalaan, vaan töihin kaikki. Tervetuloa Urjalaan. Talous kunnossa. Tiivis hyvä yhteisö. Urjalassa on matalan kynnyksen toimintaa, muun muassa suosittu miesten saunapiiri. Täällä on toiveikkaan hyvä ilmapiiri, että me tarvitaan tänne nyt sitten semmoinen hyvä kirkkoherra viemään sitä eteenpäin. Toivon sanomaan. Eli tänne vaan uusi kirkkoherra. Tervetuloa meidän joukkoon.